Porco! Palle! Non è! Mikä on tilanne? Ei. Offizier einsatzbereit! Aina valmiina! Huomio. Valmiina ollaan! Mikä tilanne? Käskystä. Valmiina käskyyn. Valmiina palvelu. Wir brauchen einen Offizier. Mikä on tilanne? Teidän käskystä. Mikä tilanne? Yeah.
tilanne? Ei. Paikalla. Tässä ollaan. Mitä pitää mennään, tehdä? Mennään. Isänmaan puolesta. Mikä on tilanne? Tässä ollaan. Aina valmiin. Mikä on tilanne? Paikalla. Valmiina. Huomio. Teidän käskystä. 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 Huomio. Aina valmiina. Valmiina ollaan. Paikalla. Selvä vähän tuo. Käsky ymmärretty. Hei. Mitä pitää tehdä? Isänmaan puolesta. Teidän käskystä. Huomio. Se hoidetaan. Valmiina. Niin. Se hoidetaan. Niin. Isänmaan heti paikallaan. Huomio. Käskystä! Paikalla. Paikalla.
valmiina palvelukseen. Mikä tilanne? Johtava tukepässä. Isänmaan puolesta. Huomio. Brr! Asia ymmärrän. Apukaa isänmaan puolesta. Ja sitten liikki. Valmiina palvelukseen. Heti paikka. Teidän käskystä. Mikä tilanne?
Käskys tänne. Pysykää matalalla. Tässä ollaan. Vaunu lähestyy. Vihollisen tankki. Valmiina. Aina valmiina. Teidän käskystä. Valmiina palvelukseen. Mitä pitää tehdä? Valmiina käskyihin. Isänmaan. Valmiina ollaan. Valmiina palvelukseen. Isänmaan puolesta. Valmiita palveluita. Paikalla. Sitä asemissa. Paikoillaan.
Teidän käskystä. Aina valmiin. Pysykää alhaalla. Mikä on tilanne? Hoituu! Teidän käskystä. Aina valmiina. Isänmaan puolesta. Paikallaan. No niin. Herran nimeen apua. Valmiina ollaan. Ei, kukaan ei perää. Valmiina. Hoituu. Valmiina palvelukseen. Matkalla. Isänmaan puolesta. Valmiina. Hoituu. Käsky ymmärrä. Aina valmiina. Mennään, mennään. Korjaus. Mikä on tilanne? Valmiina palvelukseen. Paikalla. Valmiina käskyihin. Käskystä. Paikalla. Asia ymmärrän. Valmiina. Paikalla. Jep. Asia ymmärrän. Meidän käskystä. Aina vaan. Isänmaan puolesta. Päästäänkö ensi kesänä heinään? En käskystä. Huomio! Mikä on tilanne? Aina valmiina. Niin. Isänmaan puolesta. Isänmaan puolesta. Asemia ei jätetä. Valmiina! Tarvii sidettä! Mitä pitää tehdä? Heti paikalla. Paikalla! Miten siellä kotona pärjää? Niin. Tarvii sidettä! Kuljettakaa niitä! Korjaukset tehdä. Kyllä. Huomio. Käskystä. Huomio. Isänmaa kutsuu pojat. Lääkintämies, auttakaa. Isänmaan puolesta. No niin. Thank you.
Lähdetään niitä mies. Viipi rännytä. Seemiä ei jätetä. Tässä on. Valmiina. Mikä tilanne? Niin. Paikalla. Paikalla. Käskystä. Mikä on tilanne? Valmiina. Valmiina ollaan. Missä ollaan? Valmiina palveluksi. Niin. Valmiina ollaan. Huomio. Valmiina palveluksi. Valmiina! Mikä on tilanne? Käskys tänne. Isänmaa kutsuu pojat. Tässä ollaan! Isänmaa kutsuu pojat. Isänmaan puolesta. Mikä on minä ollaan? Sinne kaatuu.
aseman puolesta. Thank you.
Missä ollaan? Mikä on tilanne? Кажись, я все понял.